Katsotaan, rupeeko katumaan vielä enemmän porukkaa, kun ottaisi tää kiikarilla. Katsotaan, niin taas tulee silleen. Joo! Joku halusi olla kuulosti nipuja! Se sai ilman mitään perusteita nyt tähän alkuun tää lase. Vähän niinku Mikko. Miks tässä on semmonen perunanuija maassa, että... ihan niinku joku heittänyt granaatin vaan tohon maahan sille ihan pokkana. Miks siellä on näin utuista? Kuka siitä? Se on Rubikonna. Mm-hmm. Onko tämä tähtipölyä? Katso. Kusitakkoa. Ajan rakenne on Roope muuttunut. Roope ja Mikko pelailee. Ryssien keskellä rumita toilee. On Wintervaldin ilmassa tähtipölyä. Santtu sai vihdoin kiväärin. Siihen laittoi kiikarin. Ryssää putoilee. Katoiks sen? Tää kauhemmin. Oota mä kuulen heitä nyt täällä. Tuomitsis näkit, se on Rubikonna, eikö sulle käänkö? Mun mielestä Rubikonna no, näytti totta. Oota, mä en jouda kahtomaan sitä nyt, kun mulla pitää ampua tuolta ryssiä. Aaaa! Ryssää! Pärkele! Ryssää! Sotuista ryssää! Reitäs. Ei, toinen ryssä tulee. Mistä? Mistä? Reistä päin. Nosti päänsä, tapoin! Granata past! Mä tuun sun tiereen. En mä tiedä, mä ollaan aalla. Niin ollaan, me käpätään tätä. Hyvä me. Okei, toi on aika iso. Se voi olla jo formikolla. En ole mikään pilsa-asiantuntija, joten... en mene antamaan sen suurempia diagnooseja, mutta... Ah, sä ootte siinä! Terve! Ciao. Ciao. Uskaltaako tuon hei, lähti, hei, pois se perunan nuija. Au! Vittu! Pimenee! Vittu pimenee. Oikin ei. I let out of your misery. Mä ammuin ihan rintakehän. Ja kaadun sille. Mä tuolla helvetin perseessä asti ampuin. Ai! Pimenee! Tämä mappi on aivan perseestä. Ei tää haluta tähtipölyä. On siinä. Neukkutyyppinen kuin aidan päällä vaan seisoskelemassa. No se oli siinä niinku odottamassa mua vaan. Mulla eessä on niitä aika paljon. Niin on! Voisin tappaa. Onko lupa tappaa? On! Joo. Thomas the Tank Engine! Play into a cell slot and get some arty coordinates. Tyyli tin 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 tin. Tidit tin tidin. Au. Tidit tidin. Tidididin tin tin. Tidididin tin tin. Tidididin tin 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 tin. Mikähän toi ääni oli? Onko Roope sun lähettyillä tyyppe? Niin se on tuo meidän takana niinku. Voit vähän niinku napsia niitä sieltä. Rinteessä alaspäin. Ei, kun niinku tää on tämmönen hemmeyt täällä päin, tuolla päin. Tuolla. Siellä. Mitä onko sä siellä teet? Mitä milloin tekee siellä? Tiedä paikalle. Sieltä tulee vielä sieltä rinteestä. Yllä rinteessä, joo. Niin, mä lataan asettamaan. Taisi osua siihen. Kuoli. Huomaa kyllä, että kuolee. Se huomaa hyvä, kun se juoksee, niin se rupee... Tulee taas. Vittu, mä lataan. Tuolla? Osuin. Kaikki... Oikealle, ihan lähellä! Vittu, osuin. Oho. Niitä tulee niinku tuolta suoraan 90 astetta oikealle, tää tonne... Joo, se tulee taas. Mä tammuttiin. Ui saatana. Vittu. Mistä sut ammuttiin, Roope? Tässä on tästä ihan jää. Takana. Siin bunkkerissa maassa. Ai! Mä ammutaan. Osu käteen. Mä saan sen granaatilla. Heitä perunan uijan. Rokaa. Osa punkkeria. Ei vittu! Se länti mun jalkoihin. Mutta en ollu, ei ollu sinä joka mut tappoo. Ne ottaa sen D:n takaisin. No varmaan, niitä on tossa sille 10 mun eessä. Missä ne on? Ihan mun eessä au! Se nyt elotus. Oho, joo ne tulee sieltä määltä alas takas. Joo. Taas. Niitä tuli silleen 20 siihen yhtiöön. Niitä tulee ihan ei herra jumala!
ne vähän niinku varmaan. Hyvä kun mä nousin siitä, se on haudattu. Moi. Mitäs sä teet? Vaikka alarinteeseen! Saiko mä tulla granaatille just tapoa? Ei, hyvä mies, mä ammuin sua nyt perseeseen. Se luoti lävisti sinut, no niin hyvä, kuoli. Ei tarvitse ampua toista kertaa, siihen vaan sitten. Häntä juoksee tähän syliin koko ajan. Suunnilleen, siis näitä on ihan jumalattomasti täällä. Se tulee. Pysytään vaan katotaan. Pyssä, pyssä. Roope, sä olisit ensi kerralla Roope. Roope, älä mene sinne ylös! En. Ensi kerralla Roope, niin kun alat nauramaan, niin kerro mulle, mistä se ampuu. No sä näit se itekin, sillä mä nauroin. Mä näen, mä olin vaan silleen, mikä vittu mua ampuu. Sitä älyä silleen, oh my god. Siis mäkin näin sen vasta silloin, kun sä olit silleen. Mut hei, nyt me saatiin nää F-lle. Puskee F-lle. Ah, siistii. Okei. Okay. Täällä vissiin kanttiin koko ajan tätä syy. Ei vittu! Sukka ei, irti! Vasemmalla, vasemmalla, vasemmalla. Tuolla! Jes, sain yhden granaatilla. Uutta vaan menemään. Sinne! Heippa! Mitä näette? Se kimpoi sille kuusta. Se naat. Miks mä spawnasin meidän squad leaderin? Paha virhe. Tosi paha virhe. Se on jossain tuolla ihan niitten keskellä. Mä yritän päästä mä sanon teidän luokseihin. Anteeks vielä, että mä ainakin Roope osin. Mä oon hengissä, mä esim. Joo. Puskis. Sä tuntuu tossa vähän alapuolella. Joo, mä oon nyt sanottu vieressä. Jes, vedaan mä koitin tuolla kiväärin. Onhan tuo meidän vai onhan tuo niin? Se on meidän. Se on ihan sama kumpaa se on, koska jos se osuu meihin, me kuollaan. Pitäisikö mennä tohon hoolle? Ei, ei ehkä. Ei vitussa, tuolla on niin paljon. Vähän avointa minun mielestä. Tuto räjähteli, mä osuin tuo toisten päähän tuolta. Osuin näköjään. Ei, Santtu vei sen, saatana. Siellä on lisää. Niin on, tappuu. Tai osuin taas siihen yhteen noin. Hyvä. Headshot. Loistavaa. Tostakin. Jos sun jampa huu sitten finishin, vaikka sä ammut sitä päähän, se kuoli kerralla. Ei, tuossa pulun takana on yhden vasemmalla päin. Ei, kun se on se kuollut. On mä, se. Mä tapoin sinne just yhden. Se on taas yksi tyyppi. Tuo arti osuu vähän liian lähelle. Mä lähden tonne hoolle. Mä kerron suojaan täältä. Parhaani mukaan. Mikko sillä oikealla, mistä sä tapot äsken sen, sillä hyvällä headshotilla yhden tyypin, niin sillä oli lisää. No mä tapoin sitä yhden toisen headshot. Ah, niin sä tapoit sen vissiin. Se, mä ajattelin, se ei kurkenut uudestaan enää. Niin. Mitäks sitä tehdään jotain? Ei ku olla sinne. Taas tapoin. No, mut kun meitä on niinku sen verran, että pitäis käppääntyä. Taas tulee sanottu sieltä samasta nurkan takaa. Joo. Taas jotain pullajuoksua noilla, kun väistelee vaan. Mitä ai vittu! Mä kuolin. Se oli ihan kerta headshotti. Sieltä vasemmalta laatikoitten takaa. Joku vasemmalta? Joku tappoi sen tyypin jo. Ja on meidän squad leaderi vedettiin samalla tavalla headshotilla vaan ihan raasta. Niin tää on tuo huts. Juu. Tää hus. Juu. Tai mulla on Schultz. Eikö se Schultz oli se ampuja? Aa. Toivottavasti tää savu ei nyt merkkaa artilleriin tai mitään. Axisar Attacking the Anti-Aircraft Gun. Oo. Eli se on tos mistä? Me ollaan niinku ehkä käppäämässä H-ta nyt mitä. Mä oon I-llä. Meidän pitäis tuhota se I. Millä me tuhotaan se? Eikö tää pitää käpätä? Tää lukee te destroy aika isolla. No mä käppään tätä täällä. Mikun mukaan. Noin. Noni, nyt hoa. Protect. Okei. Ole. Tuolta tulee aivan järkyttävästi tuolta oikealta tää iin takaa. Ai saatana. Suojaa, Roope. Mistä? Sieltä vasemmalta tulee sun selkästäkään niinku ammuskelua. Get him!
Jostakin täältä muuhun tuli äsken luoti, mutta... Eiks tää hoi on niinku käpättyy? Nyt. No. Sitten keelle. Niin se on toi kaikista pahin paikka. Jossa on tyyppejä ihan vitusti ja valmiiksi, ettei pitäis mennä. Onks täällä ammoa missään? Onks mitään hajuu? Mä oon nähnyt ainakin niinku niitä ammopaikkoja. Ei viitti, se lähti tonne kauas. Mulla on yksi lupa siellä. Ei, se on ainoa se yks. Tai se kauemmainen. Tällä hetkellä. Mutta mä voitetaan tää ihan yksi. Ottakaa naattia! Mä voitetaan ihan yksi. Kerta pistooli. Vittu, joku heitti sinne naati just ennen mua. Voitto. Nyt pimenee. Ei oo vielä. Mulla alkoi voittofanfaarimusiikki on se semmonen... Kuuli jotain fanfaareja, mutta... Iloinen musiikki alkaa. Herra jumala, kaikki nuo Hugo ja Wilhelm ja Heinz ja Gustavia tommossa ihan pienessä kasassa. Oh my god. Niitä tuli ihan hirveesti sen ovesta. Mikä on meidän viimeinen objektive? Jii. Capture the Soviet camp. Okei. Okay. Let's do it. Heroic music time. Ei, pitää vähän erilaista, tää on vielä pieni. Niillä loppuu muuten tota... Tiketit aiemmin meitä. Eli jossakin me ollaan ainakin onnistuttu. Ai, kapteeni Kallymani tappoi minut. Mistä? Jostain tuolta kaukaa, persestä oikealta. Siellä on myös konuskityyppejä, vaikka mitä. Haluan ehtiä spawnata vain vielä ennen kuin voitamme. Olla sekuntia, nyt mun taas spawnata, jes. Mehän mä kuolin äsken tossa missä Roopella. Roope sun vieressä oli ihan vihollisella. Kuinka vitusti? Niin mä tiedän, mä oon pakko ladata. Missä te ootte? Kämpän luona. Täällä talossa. Mitä tuossa aidalla ja vittu juoksuhaudassa ja kaikkialla ihan vitusti. Vähän kaikkialla. Mm-hmm. Neuvostotaktiikka. Viljellään ihmisiä mihinkä vaan. Joku pisti päänsä esiin just kun mä ammuin vaan johonkin suuntaan, niin tappo. Kylmää kurssaa helvetissä. Ah, ai. Ihanaa vetää noita, kun löytää noita makoilijatyyppejä jostakin. Nice one. Se oli kaunis. Hieno voitto. Se oli pitkästä aikaa tämmönen hyvä. Oli vissiin, mä ymmärsin, että tää on vissiin niinku semmonen mappi, että tässä harvoin voittaa hyökkäjät. Mä en tiimi oli vaan nyt muka hyvä. Noin. Hei, 0 team killia mulla. Jes, hyvä. Mulla kans, woo! Sit